Tiedätkö tän? Sitä sanotaan karhupumpuksi. Mutta minä kuulut tälle nimet viemäripumppu, kumipumppu, imukuppi, putkipumppu ja jotkut sanoo vaan, että se on se musta kuminen vehje. Ja tällä minä aukasen suihkun viemäri purkamatta puolta kylpyhuonetta. Tää ei ole mikään vanhanaikainen hökötys, vaan ihan oikeasti paras pikafiksi tukkeutuneeseen viemäriin. Toimii hiuksiin, saippua jäämin ja siihen harmaaseen mössöön, mitä suihkuissa aina kertyy. Ja tärkein, ei kemikaaleja, ei hajuja, ei putkien sulattamista. Tässä moni tekee virheen, ei paineta vaan satunnaisesti. Laita pumppu tiiviisti viemärin päälle. Lisätään vähän vettä, että se tiivistyy siihen. Ja nyt tärkein. Ensin painetaan ihan rauhallisesti ja sitten nykästään vähän reilummin. Tällä kertaa tänne ei ole jäänytkään, kun joku tulostama tämmönen teline tipahtanut täältä suihkuseinältä. Mutta pointti on se, että saadaan tää tiiviisti tää pumppu tänne paikalleen. Sitten vettä ympärille. Sitten se tiivistyy siihen hyvin. Painetaan ja nykästään. Ja nyt se vetää taas ihan hyvin. Ja tää on myös hyvä ennakointiin. Kerran kuukaudessa pari imaisua, vaikka ei olisi tukossakaan. Sillä tavalla ei pääse tulemaan sitä betonikovaa möykkyä sinne putkeen. Mie yleensä teetän ennen kuin vesi alkaa nousta nilkkoihin. Ei laiteta kiehuvaa vettä sinne putkistoon. Ei viemärikemikaaleja turhaa. Tämmönen karhupumppu maksaa 10 ja kestää vuosikausia. Jos suihku ei vedä, niin kannattaa kokeilla ensin tätä. Ei tarvitse purkaa koko kylppäriä. Tää oli taas yksi näitä arjen pikafiksejä. Sä tiedät mitä pitää tehdä, jos tällaiset kiinnostaa.